Lyöskat tulevat täältä. Flaming Cult. Chili kultti. Flaming Mangoes. Tämä on mango- ja chilin makuinen energiajuoma. Joo. Sokeriton ilmeisesti. Sugar Free lukee tuolla sydämen sisällä. Joo, tää on jännä nyt sit nähdä, että onko tämmönen, että tulee mitkäs nää nyt sitten on savua silmistä. Joo, ja nää on mentaliteetilla vai chilipippurit tossa noin. Et kuinka chilinen tää on. Joo. Pelottaa ihan, että tämä olisi niin kuin maistuisi närästykselle. Joo. Mutta sen näkee sitten tässä päivän mittaan. Ja tosiaan on, mistäs välistä saa, 4 kaloria on vain, eli sokerit on niin kuin superiosanakin ja 32 milligrammaa on kofeiinia. Valmistettu Suomessa, Hartwall. Vähän puhallaan tuolta. Tanskalainen energiajuomahan tämä kultti on perinteisesti. Olihan meillä siellä niitä tanskalaisia tölkkejä. Mangoinen haju tulee ainakin. Mä en oikein välitä mangosta, enkä mä oikein välitä chilistäkään, niin vähän jänskättää nyt. Taitaa olla keltaista. Onpas vahva keltainen. Joo. Maistetaan. Haju on hyvin voimakas mango. Maku on aika kirpakka. Eikä tässä sitä chiliä tunnu edes jälkimakuna. No mun mielestä vähän jää kielelle semmonen. Onko tämä nyt vähän semmonen niin kuin näissä minttuisissa juomissakin, se minttua vai niin häivähdysminttua, että tämä häivähdys chiliä ei oikein tunnukaan. Sitten mä en tiedä, että kun tämä ei ole kauhean semmonen yltiömake, tämä on aika semmonen kirpsakka, että tuleeko, yrittääkö se nyt sitten olla sieltä chilistä. Joo, mutta ei tämä mitenkään polttele suussa. Ei. Eikä ole mitenkään semmoinen, ehkä tämä voisi olla myös semmoinen kesäkuumalla juoma. Joo. Mango on yllättävän semmoinen pehmeä, tasainen, pyöreä. Ja siinä on se semmoinen kirpakkuus, jossa saattaa sitten olla se chili-kaverina. Ja pikkusen kielelle jää semmoinen. Mutta mä en tunnista sitä chiliä. Ei ole semmoista varsinaista tulisuutta tässä, ei ole. Se happo ja hiilihappo peittää sen chilin hyvin vahvasti. Et nyt vähän kitalaessa tuntuu, niin mä en ole ihan varma, että onko se happo vai onko se chili, mikä sen tekee. Jep. Mutta kielessä ja muuten huulilla ei polttele, että tämä ei ole sillä tavalla chilinen. Kysyys, oletko chilipää? Joo. Ei muuta kuin chilipää pipo päähän ja menoks. Mut ei tää ihan siis, tämä on ihan vauvasuu juoma. Ei tässä ole chiliä sillä tavalla. Ei ole poppamies mukana tässä touhussa. Mä luulen, että tää on, mä en ymmärrä, missä sä löydät sitä kauheasti sitä pehmeyttä, mitä mangon pehmeyttä, koska mun mielestä on yllättävän kova maku, että semmonen vähän kirpakka. Mä otin sitä niin paljon suuhun, että se tuntui pyöri siellä suussa. Mä veikkaan, että se on niinku se tavallaan se chilipuoli siitä, että se on vähän semmonen. Siis ei tulinen, mutta makuprofiili ei ole sen normaali mango. Joo, mutta olisi tämä nyt 3. vai 4. kulaus, kun mä vedin tätä, niin nyt se chili alkaa tulee. Se niin kuin kertautuu, kun tätä juo, niin yhä enemmän ja enemmän kitalaessa tuntuu. Nyt alan tuntemaan sen chilin sieltä. Joo. Että sitä pitää niin kuin kerääntyä suuhun, sitä kapsasiiniä, vai mitä se on. Pitää juoda kootolki. Näin. No, ei ole ihan, en välitä mangosta, en välitä chilistä. 2/5. Mä annan 2.5/5. Mulle mä oon mangon suhteen vähän sellainen 2, toisaalta vähän jees, mutta toisaalta en välitä. Se toimii sekamehuissa, mutta ei pelkästään. Mutta mä en oo sit taas mikään chilipää, enkä kauheasti välitä sitä chilistäkään, niin joo, annetaan se 2.5. Mutta siitä voi tulla pisteitä, että erikoinen keksintö tämmöinen, että laitetaan chiliä siihen. Joo. Tölkki tehty. Tölkkikin on omalaatuinen. Tässä on vähän semmoiset akiramaiset efektit. Joo. Tässä näin. Mikä on se tetsuokon, vähän paisuu siellä stadionilla. Joo. No joo. Mutta kyllä mun suosikkoni edelleen on Chain Monkey. No niin. Selvä juttu. Moi moi. Moi moi.